Makea bird. Nostopöröt hellii aina. Kyllä. No, pitäisikö se sullakin jotakin arpoa, kun meikäläinen arpo kanssa? No pitäis, ja mehän lupasinko, että sinun kanavalle tulee 500 tilaajaa täyteen, niin teurastajan kanavallakin juhlithan sitä. Ja heti kun Römpin kanavalla 500 tilaajaa, niin teurastaja laittaa kans sen kunniaksi ja omankin kanavalle arvonnan pystyyn. Kyllä. Römpin 500 kunniaksi. Kuulostaa hyvältä. Pannaan jotain kiekkoa tai jotakin tavaraa arvottavaksi. Kyllä. Sitten ja juhlistetaan teurastajankin kanavalla sitä. Kyllä, kuulostaa hyvältä. Yes. Mulla on koko kesän täällä päkissä kulkenut arvottavat kiekot. En ole tietenkään käyttänyt niitä, mutta ne on siltä varalta, että heti kun tulee se 500 täyteen, niin päästään heti arpomaan. Ja otetaanpa ne täältä esille. Pannaan tuo putteri samalla pois. Ja täällä on nippu kuule kiekkoja. Tässä on itse asiassa 6 kiekkoa, mutta minä ajattelin, että kun 500 tilaajaa, niin 5 näistä lopulta arvothan. Joo. Ja jääpi vähän niin kuin valinnanvaraa sitten katsojille, ketkä valmistuu. Ja sillä voisi osallistua, että tilaa Römpin kanavan. Descriptionista löytyy linkki. Teurastajan kanava täytyy olla tilattuna. Ja kommentoi tähän videoon. Kommentoi, että minkä näistä 6 kiekosta haluat. Ja se, kenen arpaus sun ekana kohdalla, niin se saapi sen kiekon, mitä se on halunnut. Ja tässä on eri valmistajille kaikki kiekot, että löytyy mahdollisimman paljon valinnanvaraa. Ja lopulta sitten niin 5 arpaa saa kiekon, että se viimeinenkin sieltä, niin silläkin on sitten jotakin valinnanvaraa. Täältä löytyy Kristin Tattarin Saint Pro vuosi 2022 maailmanmestaruus stämpillä. Upea kiekko, näitähän ei mistään saa, paitsi teurastajalta. Sitten löytyy tämmönen Prodigyn Seppo Pajun omalla nimmarilla oleva H1V2. Näitähän ei mistään saa, eikä Seppo Kainna ammattilaisena aktiivisesti pellaakaan, eli keräilyharvinaisuus. Joo. Sitten on Sexton Firebird vuosimalli 2021 muistaakseni. Näitähän ei tietenkään mistään saa. Sitten täältä löytyy Garrett Gurtin tämmönen Emperor. Ja tämähän on Innovan tehtaalta peräisin oleva kiekko. Ja näitähän ei tietenkään mistään saa. Sitten on Oskari Wikströmin Finnish Disc Golf Champion kiekko. Taitaa olla Metodi. Ja näitähän ei tietenkään mistään saa. Ei mistään muuta kuin teurastajan laukusta. Niin. Ja sitten löytyy vielä Simon Lisotten MVP-kiekko. Tämä Heksi, joka tuli nyt viime syksynä, ja näitä käytännössä mistään saa. Elikkä käy tilaamassa meidän kanavat ja kommentoi tähän videoon, että minkä keikon haluat, niin pärhäytethän tuossa reilun viikon päästä arvonta pystyy ja postitethan sitten keikot. Ja arvonnasta tulee tietenkin oma video sitten. Onko Römpillä mitään muuta? No eipä kyllä. Kyllä mä sanoin, että kattavasti lyötiin hommapaketti ja semmosia kiekkoja on, että nyt kannattaa sitä tilalappia muuten painaa. Kyllä. Ja onnittelu vielä Römpille 500 Kiitos. Tilaajasta. Ei muuta kuin niitä kuuluisia hyviä heittoja ja se on moro.